Moi, tässä on mun parin kaverin kanssa, me tehtiin nyt kanava ja tässä me vähän esitellään tyyppejä, mutta yksi henkilö puuttuu tällä hetkellä, joten voi voi. Mitä sä sekoilet? Mut se vaikka näyttäytyy siinä ennen kuin sä sekoilet siinä. Noin. Okei, no niin, kiitos. Nyt tämä... Moi. Ykkönen oli minä ja tossa on Otto. Mitä videot me tehdään? En mä tiedä, me tehdään kaikkia erilaisia videoita. Esim. Te saatte vaikka ehdottaa tonne alas kommenttiboksiin, että mitä te haluaisitte, että me tehtäis myös. Mutta me saatetaan tehdä aina jotain muutakin. Mitä sä osoittelet? Ja me saatetaan esim. Tehdä Minecraftista, jostain kodipeleistä ja ehkä jostain muustakin saatetaan tehdä. Tuossa on Andreasista. GTA V:stä. Niin, GTA V:stä, koska sehän julkaistaan huomenna illalla. Niin. Ja Tää kuvataan siis maanantaina. Jos te menette Tikkurin VPD:hen, niin voittaa. Mitä vitsi Tikkurin Tikkurin? Mikä vitsi Tikkurin? Kauppakeskus Tikkuri VPD:hen, niin voitte nähdä mut huomenna. Se varmaan menee sellaisessa vihreässä Helsinki City Maraton. Omena vitsi! Nyt on omena se, kohta sut poistetaan koko ryhmässä, sä et ole enää me kanavassa. Ja me mennään nyt syömään välipalaa, moikka.